Pelaaja haastattelussa Happeen Juuso Heikkinen. Tänään hattutemppu ja joukkueelle 6-7 jatkoaikavoitto. Niin, aika tiukka kamppailu. Oliko se Happeen näkövinkkelistä odotetunlainen? No ei me tänään alkuunkaan päästy siihen, mitä oli ehkä viikolla puhetta. Että tiedettiin kyllä, että miten sieltä kaveria, mitä ne hakee. Mutta että niin ei alalla pysytty perässä ja ne saa aika hyvin sitä meidän karvasta siinä sitten pelattua sen ohi ja sai sitä kautta mahtavia maalipaikkoja ja hienoja maaleja teki siinä. Että. Mutta sitten me saatiin tehty se yksi enemmän tossa, että voitto aina voitto, 2 pistettä nyt kotiin viemiseksi tästä. Niin siinä nyt oli Jamin ensimmäinen peli, taas pienen breikin jälkeen palas Sveitsistä, niin minkä lisän Jami tuohon Happeen joukkueeseen maalien lisäksi tuo? No kyllä se sitä johtajuutta tuo tuonne koppiin aika paljon, että se on kuitenkin muutaman pelin pelannut ja se on niin kuin hyvä lisä meille niin sitten kentän ulkopuolella kuin myös pelillisestikin sitten. Mahtavaa saada mies takaisin tänne meille. Miten Happeella jatkuu tästä kaudesta? Meillä taitaa olla ensi perjantaina seuraava peli. Päästään kotiin Hirviteatteriin vihdoin ja ei mitään. Tässä nyt huomenna huilataan varmaan ja maanantaina taas jatketaan. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Pelaajan haastattelussa OLS Malte Karvonen, tänään tehot 2+2. Malte lähellä, mutta kaukana. Tuossa ottelun lopussa, kun hieman aisti sitä henkeä, niin oliko jopa niin, että siinä molemmille joukkueille tämmöisen pelin jälkeen se piste kelpasi? No kyllähän se aina piste kelpaa, mutta kyllä se harmittaa, kun olihan se otettavissa se 2 lisää pistettäkin, kun oli ylivoimaa siihen loppuun ja siinäkin maalipaikkaa, niin piste kelpaa, mutta kyllä niin kuin tällä hetkellä harmittaa. Sä olet tuossa ennen peliä vinkkasin, että siellä tuore U23 maajoukkueen päävalmentaja Jussi Huovinen tarkkailemassa, niin saiko siitä nyt tänään tuon lisäboostin, että viimeistelykin löytyy? No ehkä, en tiedä. En usko, että oli vaikutusta, mutta mukava, että tuli just tätä peliä katsomaan, että taisi olla uran tehokkain ottelu. Niin, tuossa jossain vaiheessa joukkueen kanssa tuskailit, että puolustaminen ei ollut ehkä sillä tasolla, mitä pitäisi, mutta jos tämän päivän peliä katsoo, niin ilmeisesti se on saatu nyt jollekin tasolle jumpattua, että Happeen 3 ylivoimamaalia ja pari onnekasta pomppua, mutta siinähän oli muuten se puolustaminen rupesi näyttää jo siltä, että sillä paikat löytyy. Joo, on se parantunut semmoisia pitkiä hyökkäyksiä, niin ei Happeen niistä en ainakaan muista, että olisi hirveän laadukkaita maalipaikkoja saanut. Toki se oli pari se kotilaisen kenttä, niin se pari pitempää myllyä, mutta kyllä se on parantunut alkukaudesta se puolustaminen, että se ei ole semmoista ihan päätöntä ryntäilyä enää niin paljon ainakaan. No huomenna homma jatkuu vastassa alkukaudesta. Hienoja esityksiä esittänyt LASPi, niin millä eväillä Karvonen ja Ous lähtee huomenna kääntämään ton pisteen niin voitoksi? No kova tsemppi pitää tietenkin olla, että LASPi pelannut tosi hyvää alkukauden ja pitää olla fiksu pallolla ja sitten uskaltaa pelata se 60 minuuttia. Tänään oli toinen erä vähän semmoinen, että kun oltiin johossa ja näytti siltä, että tästä saattaisi jotain pisteitäkin tulla, niin sitten lopetettiin pelaaminen ja alettiin odottamaan, että loppuisiko tämä peli jo. Että ei se niin kuin, silloinhan vastustaja ottaa sen pelin haltuun. Että täytyy niin kuin olla rohkea silloin, kun on joholla. Että ei voi vaan odotella ja antaa peliä tuolla tavalla vastustajalle, mitä tänään tehtiin toisessa erässä. Ja annetaan vielä loppuun lehdistölle sauma kysyä. Mites Valta, sulla on nyt toinen kausi liigassa menossa, niin miten sä itse koet tavallaan, että onko sä pystynyt nyt sitä, jos miettii sitä viime kautta, niin ottaa niin pelillisiä steppejä edelleen niin henkilökohtaisesti eteenpäin. Tuossa oli kuitenkin vastustajana, siellä oli pari maailmanmestaria kentällä ja näin päin pois, niin olit kuitenkin aika näkyvä pelaaja tuohon. Niin onko sä itse, että oot pystynyt edelleen sitä niin jatkumoa saamaan tuohon ja kehittymään niin henkilökohtaisella tasolla siitä viime kaudesta? Joo, mun mielestä niin kuin aika niin kuin tasaisesti on omasta mielestä niin kuin omat otteet kehittynyt. Että mun mielestä pelasin jo viime kauden lopulla ihan hyvää sählyä, mutta silloin ei niin kuin, en taululle päässyt, että en saanut pisteitä tehtyä, ei ollut kovin tehokasta se peli. Että mikä ero nyt tähän kauteen ollut, niin en tiedä miksi, mutta jostain niitä pisteitä on nyt alkanut tulemaan. Ja kyllä mä niin kuin koen, että on se
niin kuin oma peli niin kuin silleen hiljaa kehittynyt tässä jatkuvasti. Tuosta teidän kentällisestä vielä tuntuu tuossa paikkapaikoin, niin pallo liikkuu tosi niin kuin näyttävästi ja pystytte luomaan hyvin tilanteita. Mikä sun mielestä on teidän niin kuin kentällisen salaisuus? Onko siinä jotain erityisiä juttuja sovittu tai muuta, mutta tuntuu, että tänään aika hyvin löysitte sillä toisenne ja pallo liikkuu mukavasti. No ei ollut niin kuin mitään piirrettyjä avauksia, että tuossa peli aikana huomattiin, että minkälaiset jutut tuossa toimii ja sitten niitä vähän puhuttiin, että voidaan kokeilla niitä ja taitiin saada pari maalia siitä, kun pääsin keskeltä irtoamaan siitä laiturista. Niin. Mutta ei ollut niin kuin ennen peliä mitään sovittu. Että me ollaan pitkään saatu pelata tuossa samojen äijien kanssa, niin mä luulen, että se on niin kuin iso syy, että miksi peli kulkee tällä hetkellä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja valmentajan haastattelussa Happeen valmennustiimissä pohjoissuomalaista salibändiosaamista edustava Olli Honka. Jatkoaikavoitto, tyydyttääkö valmennusta? No, 2 pistettä tyydyttää ilman muuta. Toki 3 täältä lähdettiin hakemaan, mutta tuo peliesitys nyt ei oikeastaan sitä mahdollistunut. Olssi oli tänään erittäin hyvä ja nälkäinen. Otetaan 2 pistettä täältä mukaan. Niin, mihinkä asioihin Happeen nyt tuossa ennen ottelua valmistautui? Siinä Juuso mainitsi, että oli jo vähän tiedossa, että mitä siellä olisi hakea, mutta mitkä oli ne prinsiipit, mitä tuossa joukkueelle yrititte ajaa sisään ennen ottelua? No tietysti karvauksen merkitystä. Se oli se meidän iso teema, että on se selkeästi tuolla pallolla parantanut koko ajan ja on kyllä vahvaa suorittamista. Ja karvauksen me tänään keskityttiin, että sitä olisi saatu tiiviimmäksi. Ja miten Happeen kanssa Olli on viihtynyt? Tämä on nyt ensimmäinen kausi sulla liigan mukana siinä valmennustiimissä. Kokemusta on Limingasta, Divarista ja muuta. Niin minkälainen alkukausi ja minkälainen haaste tuo Happeen mukaan hyppääminen on ollut? No erittäin hieno haaste ja hyvillä mielin tuohon porukkaan mukaan. Hieno nähdä jatkia ihan maailman huipulta ja siellä pyrkiä auttamaan ja samalla myös itse oppimaan peliä paremmin. Ei siellä mitään Olli Turbereita ole, mutta ihan hyviä pelimiehiä kuitenkin. No näinhän se. Kiitos Olli ja hyvää kotiin. Yes, kiitos. Päävalmentaja haastattelussa Olssin Harri Naumanen. Harri, kuinka isosti ketuttaa nyt, kun ei voittoa tänään irron? No ei se. Sen enempää tai vähempää ennenkään, että näin se peli meni. Välillä häviää ja välillä voittaa, ei siinä sen kommenttaa. Ja mennään tuohon peliesitykseen alussa johtoon 2-0. Sitten ja sen jälkeen Happeen pääsy peliin kiinni ja välillä johtoonkin. Ja ehkä jossain vaiheessa kautta siinä vaiheessa Olssin tekemisen taso on vähän notkahtanut. Mutta oliko tämä osoitus myös siitä, että homma menee eteenpäin, kun vielä tultiin taistelemaan voitosta ja käännettiin sitä ottaa? Kyllä, mä näkisin, että se on nimenomaan sitä kehittymistä, että miten peli sisällä reagoida ja miten sitä peliä viedään eteenpäin, että vaikka vielä tuleekin vaikeita hetkiä. Että onhan siinä ero niin ensimmäisiin peleihin nyt kuitenkin. Että siltä osin kehittynyt homma. Tänään oli Kalle Keskitalon ensimmäinen peli, tai nyt hetken aikaa ehtiä joukkueen mukana harjoittelemaan, mutta mitäs tää Kalle Laina tuohon joukkueeseen tuo? No kyllähän Kalle on pallovarma pelaaja ja ymmärtää hyvin liigan lainalaisuudet ja pelaa ihan hyvää peruspeliä ja kokemusta. Ei sitä nyt tällä hetkellä liikaa ole siinä joukkueessa. Jos mennään tuohon joukkueesitykseen, niin 1-5 siellä tänään erottu, varsinkin tehojen osalta, mutta muutenkin, eli Karvosen johtama viisikko, niin heitäpä valmentajana nyt, että mikäs tuosta kentästä tänään ja ovat olleet jo aiemmin, niin on tehnyt tällä hetkellä ehkä tuottavimman noista viisikoista. Kyllähän on selkeä ero, että miten siinä jokainen pelaaja pelaa tavallaan viisikon peliä, ei itselle ollenkaan, että se on ihan täysin viisikko peliä, miten pallo liikkuu ja miten pelaajat sijoittuu ja liikkuu ja miten havainnoidaan toisten liikkumista, niin sitähän se on. Huomenna vastassa LASP. Minkälainen se on valmentajalle tämmöinen tuplapeli viikonloppu
alkaako nyt taas sitten uusi työmäärä huomiseen ja vai onko jo pohjat tehty ja nyt vaan niin kuin odotellaan, että peli tulee? Totta kai siinä on etukäteen katsottu jo valmiiksi jotain juttuja, että ei tarvitse yötä myöten alkaa tässä enää katselemaan, mutta totta kai yrittää vielä, tässä kuitenkin vielä iltaa ja huomenna aamuakin aikaa, niin yrittää vielä löytää ne olennaisimmat asiat sitä vastustajasta. Siinäpä se. Hyvä. Kiitos Harri, tsemppiä. Kiitos.